Hei, minä olen Petrus Roderus ja tämä on Kysy mitä tahansa Petrukselta -sarja, jota on rummutettu 2021 keväästä ja siitä on tullut sangen suosittu. Ja näitä kysymyksiä on tullut minulle valtaisa määrä ja minä mielelläni niihin vastaan. Ja nyt on vuorossa sellainen kysymys kuin miten määrittelet hyvin eletyn elämän, siis miten määrittelen hyvin eletyn elämän. Tämä on filosofinen kysymys. Tämä on teologinen kysymys. Jos minulta kysytään pelkästään minun mielipidettä, niin silloinhan minun on pakko vastata sen teologisen katsantokannan kautta, miten minä ajattelen sitä asiaa. Tämä ei siis ole yleispätevä, kun minulta sitä kysytään. Minä ajattelen, että hyvin eletty elämä on sellainen elämä, että se on eletty kuuliaisena Jumalalle. Miten voi elää kuuliaisena Jumalalle? No eikö se ole itsestäänselvyys? Ei se itse asiassa ole. Se, että hyvä elämähän on, sekin pitää määritellä, että mitä on hyvä elämä. Joku määrittelee hyvän elämän rikkauksina, hyvänä rahallisena tulona, suurella määrällä ystäviä, oppineisuudella, hyvillä töillä, korkealla sosiaalisella asemalla, vallalla, kaikennäköisillä jutuilla. Miten minä määrittelen sen? Nuo kaikki asiat, mitä mä äsken mainitsin, ovat hyviä asioita itsessään, mutta ne eivät tee kenenkään elämästä hyvin elettyä elämää. Joku rikas ihminen voi olla todella surullinen, pirullinen, inhottava. Joku korkean sosiaalisen statuksen omaava ihminen voi olla ihan samanlainen. Joku ihminen, joka on aina hirveän määrä ystäviä, voi kokea valtavan yksinäiseksi itsensä. Eli on tämmöisiä ristiriitoja. Mutta kun tässä kysytään minulta, miten minä koen, miten minä näen hyvin eletyn elämän, mitä minä sillä käsitän. Minä ajattelen sitä sillä tavalla, että tämä täytyy jokaisen sovittaa itselleen. Ja minä kun en tuputa tätä, mutta kun tässä kysytään sitä, niin minä vastaan siihen. Niin minä ajattelen, että hyvin eletty elämä on semmoista, että eletään Jumalan armossa. Jumalan armossa. Ja sellainen ihminen, joka on Jumalan armossa, niin se pyrkii tekemään asiat sillä tavalla, niin kuin Jumala on ilmoittanut sen tuolla Pyhässä Raamatussa. Kohtelemaan toisia ihmisiä kuten itseänsä. Kultainen sääntö, niin kuin sanotaan. Tekemään hyvää toisille ihmisille. Ja sitten myös kohtelemaan tätä meidän maapalloa sen armolle kuuluvalla tavalla, koska me emme omista tätä. Tämä pallo on Jumalan pallo ja kaikki ihmiset siinä kuuluvat Jumalalle, niin meillä ei ole oikeutta kohdella toisia väärin. Meillä ei ole siis oikeutta kohdella toisia väärin, mutta se ei tarkoita sitä, että me olemme oikeutetut erityiskohteluun toisilta. Ei, vaan minä ymmärrän, että hyvin eletty elämä on sellaista, että sinulla on velvollisuus kohdella toisia hyvin. Sinulla siellä ja minulla täällä on velvollisuus kohdella toisia ihmisiä hyvin. Ja sillä tavalla voi elää hyvän elämän. Mitä se absoluuttinen hyvä sitten on? Siihen ei kukaan ihminen pysty ja sen takia joulukin on olemassa. Joulu itse asiassa on olemassa sitä varten, kun kukaan ihminen ei pysty täydellisesti elämään. Jokainen ihminen tarvitsee sitä armahdusta. Ja joku vihaa tätä sanaa synti, mutta sitä varten on Raamatun mukaan Jumala antanut oman poikansa, että jokainen, joka uskoo hänen päälle syntinsä, niin saa ne anteeksi. Ja sen takia, kun mä puhun näistä hyvistä töistä ja muuten, ne tulee semmoisesta sydämestä, joka on kiitollinen. Ne ei tule sellaisesta sydämestä ne hyvät työt, että mun on pakko nyt tehdä jotakin, jotta mä saisin hyvitettyä mun pahat tekoni. Ei. Koska sinä et voi niitä sinun pahoja tekoja mitenkään hyvittää. Ne voi saada vain anteeksi. Mutta sellainen ihminen, joka on saanut anteeksi, niin se tahtoo elää sellaista elämää, että hän iloisesti niin kuin haluaa
haluaa kiitollisuudesta sitten, että no, haluan jakaa tätä hyvää muillekin. En tiedä, olenko minä esimerkki siinä. Ja se on täysin, siitä sen tuomitte sitten joskus Jumala viimeisenä päivänä, ja te muut tuomitte minut tietenkin, mutta minä en halua tuomita ketään toista. Ja pitää keskittyä jokaisen vaan itsensä, mitä tekee, mutta minä näen hyvin eletyn elämän semmoisena, että täällä ollaan kiitollisena siitä kaikesta, mitä taivallinen Isä on antanut meille, ja pyritään käyttämään lahjat niin hyvin kuin ne vaan on. Neitä ei saa jättää vakaan alle, oli ne mitä sitten vaan ne lahjat. Ja niitä pitää käyttää toisten ihmisten hyödyksi, yhteiseksi rakennukseksi. Näin minä näin hyvin eletyn elämän. Kiitoksia.